Moi taas. Eilinen oli aika hässäkkä päivä. En tiedä, tuliko sieltä yhtään mitään järkevää materiaalia, mistä voisi koostaa yhtään mitään videota. Tulin sitten tänne Itäkeskukseen. Täällä on tänään lähiöstä Linnaan mielenosoitus. Viime vuonna Tampereella oli kiekkovierasjuhlat, jotka lähti vähän ilmeisesti Lapasesta, ainakin joidenkin lähteiden mukaan. Sitten viime vappuna täällä Helsingissä oli tämä Astalo-keissi. Lähiöstä Linnaan. Tää on nyt samaa sarjaa mun mielestä. Kiinnostava nähdä, mistä tässä oikeastaan on kyse. Mun mielestä on puhuttu pikkasen jostain anarkisteista ja jostain äärivasemmistosta. Pitää mennä kysymään heiltä itseltä ja selvittämään, mikä tää homma on. Viimeinen keikka oli just äsken. Nyt ilmeisesti ulkoja lähtee liikkeelle. Rumpun pärinä soi ja ilotulitteita näkyy. Kylmät väreet täällä kävellessä, tässä selkeästi joukkohurmuksen fiilistä. Mä en ole ikinä ennen ollut tällaisella marssilla mukana. Kuulee, kun joku lyö jotain näyteikkunaa tai heittää maaliin, esimerkiksi Mäkkärin ikkunaa. Äsken tuo myös lasi kilahti jossain ja poliisi äkkiä säntäs perään. Mä en nähnyt, mitä siitä on. Nyt taas tuli uusi soitto. Nyt saadaan pitkälle sillalle. Mä oon tyypillisesti jakanut työväenluokan ja yläluokan kahtia. Nyt se ylitetään tässä. Hän kommentoi lehdistä, kun mitään paini pitkään. Mielenosoitus on kulkenut täällä Helsingin ytimessä. Matkalla on potkittu paljon autojen peilejä sisään ja rikottu ikkunoita. Ilmeisesti nyt ollaan tullut tänne pääpysäkillä. Tässä on jotain mellakapoliisia ja kilpien kanssa vastassa. Voi olla, että tästä ei enää mene eteenpäin. Vittu meille mitään, niin jengi pistää paikat paska. Sain juuri äidiltä puhelun, joka soitti, että onko me tässä piiritetyssä joukossa vai se ulkopuolella. Ja sitten taisi, että tosiaan tää onkin piiritetty kummaltakin suunnalta. Mutta ei täällä oikeastaan tapahdu yhtään mitään. Kaikki ehkä odottaa joko mielenosoittajien tai sitten poliisien seuraavaa
siirtoon. Oletko mielenosoituksessa vai muuten vaan ajautunut tänne? No ajautunut vähän nyt, joo. Mitäs ajatuksia tämä herättää? Oletko jumistaa? Joo, no, pari kertaa yrittänyt jo rauhallisesti heti silloin, kun ne rupes motittaa tossa, niin yritin päästä. Mutta eihän sieltä nyt. Sitten tuli kyllä, yritin rauhallisesti sanoa, että pääsisikö tästä, mutta kyllä se kilpeä työnnetään sitten väliin, ettei sitä. Täällä on aivan random porukkaa, joka on juonut pikkusen liikaa kaljaa. Ja sitten täällä on varmaan on tietysti tietty joukko anarkisteja, tietty joukko meitä kommunisteja, sitten on kaikkia muita, mutta että tämä koko termi äärivasemmisto on mun mielestä tosi huvittava. Että minkä mä itse olen kokenut, no en mä ole itse kokenut olevani missään ääressä, ei mulla ole mitenkään äärimmäiset mielipiteet tai muuta, vaan mä oon vahitto vasemmistolaisesti ajatteleva ihminen, kommunisti, ja ei se ole mitään äärimmäistä. Okay. Mä oon Heikki Ketoharju ja mä tulin tänne osoittamaan mieltäni. Itsenäisyyspäivänä on hyvä pitää mielessä myös se, että kansallisen itsenäisyyden tunnuksillahan tässä tuolla eliittilinnassa juhlii, mutta sitten toiset on täällä saman aikaan muistuttamassa siitä, että meillä on kauheat tuloerot, meillä on hirveä köyhyys, työttömyys, massatyöttömyys Suomessa tällä hetkellä. Ja mä tulin sen takia osoittamaan mieltä rauhanomaisesti, mutta silti mä joudun tänne poliisimottiin nyt sitten kuitenkin. Mitä sä luulet, että ihmisillä täällä on suuri syy olla täällä mukana mielenosoituksissa? Jos ajattelee, että meillä on siis työttömyys on kasvanut viimeisen hallituskauden aikana 100 000 ihmisellä. Niin eikö siinä ole niin kuin jonkunlainen syy? Siis nämä tyypit, jotka täällä on, niin on oikeasti osa myöskin varmasti niin kuin vähän toivottomia. Miettii, että miten tämä voi olla tämä poliittinen järjestelmä tällainen ja miten täällä voi niin kuin tällä tavalla olla ihminen vailla työtä, vailla kunnollista toimeentuloa. Että siis kyllä siinä on varmasti yksi ihan iso syy. No sitten toinen on tämä demokratiakysymys, että väellä on varmasti semmoinen olo, että heitä ei kuunnella ja he ei pääse niin kuin vaikuttaa asioihin. Että tänään nyt mä kävin tuolla Kiasmalla katselemaan, siellä oli muutama tyyppi puhumassa EU:ta vastaan. Hmm. Ja siellä nousi esille myös TTIP-vapaakauppasopimus. Ja nämä on tavallaan tämmöisiä esimerkkejä siitä, miten niin kuin demokratia on kaventunut viime aikoina ihan tosi paljon. Että siis samaan aikaan, kun me juhlitaan kansallisvaltiota, niin tosiasiassa yhä enemmän meidän asioista päätetään jossain tämän kansallisvaltion rakenteen ulkopuolella. Joo. Tämä nyt on tämmöisiä nyt tässä ekana mieleen tulee. Suomea juhlitaan sillä tavalla, että niin kuin tavallaan se eliitti näkyy. Että se ei todellakaan mikään semmoinen koko kansan juhla, tämä itsenäisyyspäivä. Kello on nyt 15.09. Edelleen ollaan täällä Motti Saarussa. Tässä on ketto footbag rinki meneillään. Potkittiin tyhjästä tölkistä tehtyä footbagia ja poliisi Saarussa. Ihmiset on erittäin tylsistyneen olosia. Kylkää vasten, peppua vasten. Kaunis päivän sade, mutta vieläkin. Tilanne on siis seuraavanlainen. Olemme täällä muutama kymmenen ihmistä edelleen saartorenkaan sisällä. Poliiseja moninkertainen määrä. Ja heitä mielenosoittajia päästetään yksitellen vielä ulos tästä renkaasta. Pakko kuitenkin kysyä, että onko todellakin te täältä päässyt pois? Mikä tässä on homman nimi nyt? Minulla on jonotettu tässä varmaan, mitäs mä nyt sanoisin, pari tuntia. Kuinka kauan siinä kestää, että tästä pääsee aina ihmisen yksitellen läpi? Mitähän siinä menisi varmaan joku 10 minuuttia, ehkä 5 minuuttia. Mitähän toi väli olisi? Minkä takia se on niin pitkä se? Siis aika monta huonoa vitsiähän tässä kyllä aina vapauttaminen joutuu kuuntelemaan. Joo. Ne vissiinkin ottaa nyt sitten kaikista jonkunlaiset perustiedot ylös. Niinkö? Se vissiin kestää. Joo, siis kaikki, eli se siinä kestää kaikki, siis. Kaikki, jotka on tässä niin. On niin epäiltyjä ilmeisesti mellakoinnista. Ja jumalauta. Ne sitten ratsaa siinä kaikki vissiin niin kuin laitteistot ja mitä sulla on mukana ja okay. Kuka sä oot. Mutta tunnelma alkaa kyllä olla vähän väsynyt tässä. Joo. Tulkaa, me ollaan tuolla leikitty erilaisia leikkejä, peiliä ja kaikenlaista. Nyt aletaan yksitellen pääsee pois tuolta. Mennään tarkistamaan sun henkilöllisyyttä, niin pistä vaikka kamera siksi aikaa okay. Pois. Okei, no niin, joo. Taustalla poliisit selvittelevät viimeisinä paikalla olleiden niin kuin, ja ilmeisesti kaikkien muiden, jotka oli tässä saarossa.
henkilöllisyyden ja sitten kuvasi vaatteita. Mikäli näkyy siis jossain valvontakameroissa joku tyyppi, joka on jotain paikkoja laittanut rikki ja sitten on mahdollisuus jäljittää. Kaikki kävi asiallisesti, mutta ehkä vähän hitaasti. Tässä vielä muun TV:n kuvaaja, toimittajakuvaajan Moden lausunto asiasta. Mitä juuri tapahtui? Ei, mä tiedän, tuli vähän sellainen kriminaaliolo. Kypärä yhteiskunta. Niin. Tässä nyt saattu olla kypärät ja kaikki, mutta se, että niinku, meistä pitää huolta. Mm. Joo, siellä meneekö rikollisia siellä? Siellä nippu siitä, jos oli ihmisiä takapenkillä. On mun mielestä tosi tässä sääliä, että vaikka pieni osa näistä mielosottajista oli näitä rettelöitsijöitä, niin silti ne vei selkeästi isomman huomion. Ja vei koko huomion, että saisi pois siitä mielenostuksen ehkä niistä tarkoituksista, joita siellä joillain ihmisillä oli. Hesarissa oli kuvaa kahdesta sankareista iskemässä pyörätelinettä sen koruliikkeen ikkunaan. Mä satuin saamaan niiden haastattelun. Hetken aiemmin tämä kirjava asuinen oli potkin useiden autoja sivupeilejä sisään. Sori, voisiko kysyä, minkä takia sä oot täällä tänään täällä mielosituksessa? Minä? Niin. Tää on vaan sen takia, että pääsee hakkaa ihmisiä. Oikeesti? Joo. Ja okay. Autot paskaksi, kaikki mikä on tossa. Minkä takia menet, potkitteko autoja vai? No ei oo mitään muutakaan tekemistä. Mitä täällä toi Suomen itsenäisyys merkitsee? No siis se vois merkittää jotain, jos EU päättäis kaikista vittu meidän asioista. Tuolla on noin vittu poliitikot, 200 ihmistä, vetää vaan tumppua ja vittu kattelee iPadia jotain vittu homoportoa siellä. Okei. Okay. Homma menee ihan vituiksi. Ootko sä samaa mieltä vai? Oo. Joo. Harmillista oli myös se, että Unionin kadun poliisisaarassa eräs porttikongin portti saatiin auki ja sieltä pääsi karkuun paljon ihmisiä. Luokkasota on totta ja tällä toistaiseksi sitä käy lähinnä rikkaat ja eliitti, poliittinen eliitti meitä vastaan. Nyt on liikattu. Tällä hetkellä portti on avattu tällaiseen porttikongiin ja ihmiset survoutuu sinne. Oikeesti, nyt pistä kuvaa vittu. Mä oon tehnyt. Eli monet näistä urpoista ei varmaan ikinä joudu vastuuseen teoistaan. Paitsi toivottavasti ainakin nää pari tyyppiä. Mutta ehkä on hyvä pitää mielessä myös se, että tässä saattaa olla jotain syytä taustalla. Siinäkin kuitenkin kadulle kerääntyi paljon ihmisiä. Mielestäni lähtökohtaisesti on mielestäni hyvä asia. On hyvä herättää keskustelua ja kyseenalaistaa ylipäänsä asioita. Nyt tässä vaan kävi tällä tavalla huonosti. Ehkä ensi kerralla hoituu asiat paremmin. Mitä mieltä olette? Kommentoikaa ja jakakaa videota.